mun klubi, mun rakas klubi, en sua kohta, mä jätä voisin. Sano, et sä ainoa? Totta. No mä en sano. Sano sarja MM, se riittää mulle, se on ihan hyvä. Hei, sä et oo ainoa. Mä saan kaikki postitkin aina niin, että no, mitä sä... Jees. Tervetuloa taas meidän hassun hauskoihin haastatteluihin. Ja, meillä on tänään aika kova vieras täällä, että niin, jos mä yritän nyt tällä kertaa sanoa vaikka nimekin oikein, tai sanotaan vaikka sä nyt Sari MM. Tervetuloa nyt tänne haastatteluun plus, että sä oot ollut nyt aika tuossa vuoden klubin markkinoinnista vastannut. Mitkä se on ollut fiilikset? Kiitos. Ensinnäkin kunnia, että mä olen tässä kaikkien näiden hienojen pelaajien jälkeen. Että mahtavaa. Ja fiilis tosiaan ihan nyt tullut vuosi täyteen ja vuosi on mennyt älyttömän nopeasti. Et mä tulin helmikuussa viime vuonna ja kausi alkoi aika nopeasti siitä. Ja nyt mä oon tänä talvena saanut sit jo vähän suunnitellakin asioita. Joo. Ei, ja siis täytyy nyt näin kehua tässä, että hyvää duuniahan sä oot tehnyt, että tuntuu, että vähän uudella tasolla mennyt noin markkinointi- ja mainosjutut ylipäänsä. Mitäs mun piti kysyä sulta, niin mitä tota kautta sä oikeastaan päädyit tähän hommaan kautta, että mikä sun niinku futistausta on? Joo, mun futistausta on se, että mä oon pelannut aika pienestä asti itse. Mä oon käynyt aina katsoa klubin matseja ja mun lapset on lukioikäisiä ja ne molemmat pelaa ja mä oon ollut joukkuejohtajana ja huoltajana ja kuskaajana ja kannustajana, että kyllä mä tämän futiksen kanssa oon aina ollut tekemisissä. Joo. Ja miten mä sitten tähän hommaan tulin, niin mun taustahan on se, että mä oon ollut mainostoimistossa pitkään, mä oon valtiotieteellisesti valmistunut, mä oon ollut mainostoimistossa, mä oon tehnyt tavallaan tällaisille monille eri suomalaisille yrityksille grillimakkarasta pääministeriin niin kuin markkinointia ja mainontaa ja sitten nyt tuli sellainen hetki, että aloin miettiä, että mä haluaisin niin kuin asiakkaan puolelle sellaiseen työhön, missä on oikeasti merkitystä, missä pääsee vaikuttaa, ja tämä urheilu on sellainen, ja futis. Joo, itse asiassa, siis oma fiilis nyt on ehkä se, että niin Suomessa ylipäänsä tuommoinen urheiluun liittyvä markkinointi nyt ei välttämättä ole ihan niin kuin, hirveän korkealla tasolla keskimäärin, mitä sä oot itse mieltä. No ei se ehkä ole, että mulla on silmät avautunut tämän vuoden aikana siinä, että esimerkiksi Veikkausliiga-seurathan on todella iso, hirveän pienet organisaatiot, että eihän meilläkään HJK:ssa niin HJK:n puolella kovin monta ihmistä ole. Että meillä on joukkoja sille, että mut on onneksi, mulla on se tilanne, että mut on otettu uutena ihmisenä tähän hommaan, eli mä teen tätä kokopäiväisesti, mutta monessa seurassa se on niin, että yksi hemmo pumppaa ensin pallot ja sitten se miettii, että mistä me saataisiin rahaa ja sitten se kekkailee ideoita. Niinpä. Eroiko tämä urheilumarkkinointi muusta markkinoinnista jotenkin erityisesti? No se on ehkä minusta se suuri kysymys, että koska markkinoinnin puolella niin erilaiset brändit tekee paljon asioita ja urheilu ehkä ei ole ajateltu samalla lailla, että pitäisi kilpailla samalla keinoilla kuin muutkin brändit. Ja me ajatellaan ja minä ajattelen niin, että oman taustani takia, että meidän täytyy olla HJK pitää olla ihan yhtä vahva kuin mikä tahansa, niin kuin sen pitäisi olla samalla viivalla Nokian ja Valion kanssa. Ja siinä on ehkä se ero, että ei meidän pidä niin kuin ajatella, että me ollaan vaan urheilu. Me ollaan niin kuin valtava hieno 105-vuotias brändi ja meidän pitää niin kuin olla ylpeitä siitä. Niin ja kun rupeaa loppujen lopuksi miettimään, niin kuinka paljon tavallaan, mitä mä sanoisin, erilaisia sidosryhmiä tähän on kuitenkin linkittynyt tavallaan HJK ja siis suhteessa niin kuin ihan tuommoiseen pieneen yrityksen tai jotain, niin kuin, se on ihan kauhean määrä. Niin. Meillä on hienot esimerkiksi yhteistyökumppanit, niin kyllä mä uskon, että se, että me ollaan omalla tekemisellä tosi ammattimaisella tasolla, että me ollaan niin kuin kentällä koko ajan, halutaan olla eurooppalaisempi, niin kyllä meidän pitää olla täällä toimistollakin. Ja musta se on niin kuin tosi hienoa, että tämän vuoden aikana niin kyllä mulla on tosi vapaat kädet, ei tosi vapaa kukkaro. Se on ihan selvää, että täällä niin kuin täytyy miettiä koko ajan, että mihin sitä rahaa laittaa, mutta mun mielestä se vähän, mitä me tehdään, se täytyy olla ehdottomasti niin kuin parasta laatua. Futisfoorumin jantterit kyseli ainakin semmoista, että minkälaisilla, niin kuin, tai onko sulla jotain niin kuin tietynlaisia tulosmittareita, tai mitä sä seuraat tavallaan niin kuin omaa tekemistä? Tai siis joo, no
ne on ne mittarit, että niitä mä oon nyt niin kuin talven aikana yrittänyt asettaa. Et mä tosiaan aloitin silleen aika kiireellä, mutta ilman muuta. Kaikki se, että mun mielestä kaikki mitä me tehdään pitää mitata. Ja se on tietenkin yhtä lailla kausikorttimyynti kuin se, että mitä meidän jutuista tykätään sosiaalisessa mediassa, miten ne jutut leviää. Ja sitten tietysti, että paljon me saadaan katsoja. Et mun tehtävä on pitkälti se, että mulla on tämä brändin vahvistaminen ja katsojamäärien lisääminen. Ja niin kuin kaikki tietää, niin ei ole mitään, brändin vahvistaminen on varmasti helpompi juttu kuin katsojamäärien lisääminen. Ei se tapahdu, ei mitään nopeata vippaskonstia ole. Mutta jos ei niitä juttuja pysty mittaamaan, niin se on niin kuin huono juttu. Että kyllä me kaikki mittarit on laitettu kuntoon. Ja jos mä ajattelen vuotta 2013, niin me tullaan tekemään hyvin semmoisia perusasioita, että ihan vaan, että me ammattimaistetaan kaikkea. Me kaikki mittarit kuntoon, kaikki se, että kun meillä käy joku ihminen täällä, niin me niinku tiedettäisiin, että kuka se on ja mistä se on kiinnostunut. Että me voidaan niinku uudestaankin ottaa yhteyttä. Ihan perusjuttuja. Joo, itse asiassa tuli tuosta mieleen, että tuosta nyt on ollut paljon erilaista tietoa, että paljon niitä kausareita nyt on mennyt. Että se varmaan kiinnostaa kaikkia, että onko niitä nyt mennyt oikeasti hyvin? On mennyt, että meillä on, minkä takia, tässä on tullut paljon pyyntöä, että me julkistettaisiin esimerkiksi kausaiden luvut. Se on mahdollista, että me tehdään se nyt, mutta tämäkin johtuu oikeastaan siitä, että meidän edelliset mittarit ei ole ihan siinä kunnossa. Mä en ihan tarkkaan uskaltaisi sanoa, kun on erilaisia tapoja ostaa erilaisia yhteistyökumppanuuksia, niin mä haluan, että ne sitten, mihin me verrataan, niin on taatusti oikeat luvut. Mutta esimerkiksi nyt Pohjoinen, kun tuo Etelä ja Itä, niin niistä voi jo nyt sanoa, että ne menee tosi hyvin. Joo. Ja mä uskon, että mehän jonkun verran myös nostettiin hintoja. Niin mitkä on kyllä aika maltilliset. Niin ne hinnat on mun mielestä edelleenkin todella edullista. Me on ajateltu, että sinne pääsee omalla rahalla etelään. Et voi olla opiskelija ja silti on varaa maksaa se. Musta se on ihan oikea juttu. Joo, mä luotan siihen, että me saataisiin niinku sitä omalla rahalla maksavaa porukkaa. Mä uskon, että tämä futiskulttuuri nousee siitä, että ihmiset oikeasti lukiolaiset miettii, että nyt mä voisin ostaa omalla rahalla kausarin. Ja ne tuo kavereet, ne tulee kaveriporukalle, ne tottuu siihen, että ne käy matseissa. Ja sieltä se niinku kasvaa. Joo, ja kyllä mulla itse asiassa itsellä ainakin semmoinen fiilis tässä ollut, että kyllä se on niinku lähtenyt kasvaa tavallaan just nimenomaan, että nuoret on ehkä enemmän niinku siinä messissä, että tietysti se vaatii niinku sukupolven tai jotain muuta vastaavaa, että se niinku lähtee vielä tietysti räjähdysmäisemmin kuin. Mutta kyllä mä oon ollut havaitsevainen jotain niin kuin futiskulttuurin nousua tässä ihan jo SM-liigan kautta tiedosti ja tollaan. No ihan samaa mieltä, että jotenkin mä uskon tosi vahvasti siihen, että on niin kuin nämä nuoret, jotka puhuu, jakaa asioita, ne kiinnostuu ja ne haluaa niin kuin tulla kimpassa tänne ja niille pitää antaa, niin kuin, niitä pitää ottaa mukaan tekemään tätä seuraa, eikä niin, että kaikki panostukset menee niin kuin esimerkiksi yrityksiin, jotka toki on hirveän tärkeitä yhteistyökumppanina, mutta mä uskon siihen, että se nuori porukka tuo sen innostuksen, jonka jälkeen niin kuin koko tämä juttu nousee. Onko sulla jotain, mitä sä haluaisit kertoa meille, jakaa meille? No, mä haluaisin kertoa sen, että ensinnäkin, niin kuin sanoin jo aluksi, että mä oon tosi iloinen, että pystytään, mutta tähän mä teen parhaani, niin mä oon tosi innostunut tästä työstä. Mä näen, että se oli syy, miksi mä vaihdoin työpaikkaa, oli se, että mulla tuli semmoinen, että mä tiesin, että tai mä uskoin, että tässä pystyy tekemään paljon asioita. Tässä pystyy tekemään aika paljon asioita. Asioita, mihin uskoo. Eihän mä tietenkään tiedä, onko ne oikeita asioita, mutta mä uskoisin, että tällä kokemuksella niin kyllä me ollaan niin oikeaan suuntaan menossa. Ja se, että malttia, että asiat ei tapahdu niin nopeasti, että jos tässä olisi 10 meikäläistä, niin varmaan tapahtuisi ehkä sit paljon nopeammin, mutta yritetään tehdä. Et mä oon myös hirveän kärsimätön, mä yritän saada asioita niin kuin nopeasti, mutta ei se ihan aina siitäkään ole kiinni. Ei, ja siis mitä tässä nyt on itsekin niin vähän puuhellut näitä haastatteluja sun muuta, niin kyllä mä oon jotenkin ehkä huomannut semmoisen, että kaikki on tosi innoissaan, että ollaan menossa oikeaan suuntaan, ja kaikki on niin kuin äärimmäisen tosissaan tavallaan siitä. Kyllä. Että, tai siis nyt on semmoinen tekemisen meininki. Kyllä. Että musta niin kuin, jos fiilistä ajattelee tätä vuoden aikana täällä toimistolla, niin mun mielestä täällä on niin kuin, niin kuin just se, että semmoista ammattimaisuutta vaan lisää ja täällä on niin kuin hyvä meininki. Ja sitten tällaisia tyyppejä, kun nyt sanotaan vaikka joku Peltsi,
joka on niin kuin kävelevä HJK-historia, niin musta on aivan mahtava, koska sit, niin kuin, se tietää kaiken tästä seurasta. Ja nyt vaan niin kuin esimerkiksi tänä vuonna, että me saataisiin niin kuin Peltsin ullakko siirrettyä digitaaliseen muotoon, niin, niin se, sekin vie jo periaatteessa yhden ihmisen niin kuin, niin kuin vuoden. Että mä yritän siinäkin parhaani. En mä tiedä, olisi mä nyt hirveästi muita kysymyksiä tässä. Sano jotain. No, hei, mulla on yksi toive. No. Joo, mulla on se toive, että mä teen tällaista, mä en ole mikään niin kuin matemaatikko, mutta mä laskin niin, että jos jokainen kausikorttilainen toisi yhden kaverin kausikorttilaiseksi, niin miettikää, mitä meillä olisi tänä vuonna, mitä meillä olisi ensi vuonna. Ja sitten tietenkin meidän tehtävä täällä on yrittää tehdä niin, että kun ne tulee, niin ne ei pety. Haaste on heitetty. Haaste on heitetty. Kuvaajan kysymys. Tuossa on tullut joku verran kritiikki noista taukopalveluista. Joo, niin, se olikin muuten yksi. Onko niiden suhteen tapahtumassa, mikä on tilanne, missä mennään? Mikä toive on? Sieltä on tullut aika paljon. No siis aika paljon, ainakin niinku kritiikkihän siitä on tullut. Että, niin ne ei nyt ole välttämättä ihan skulannut, kuten ehkä kuuluisi. Tai. Joo. Se on yksi asia, mikä silloin viimeis, kun mä tulin, niin sehän vaihtui sitten. Ensimmäisen matsin jälkeen vaihtui toi Sodexo. Ja mun mielestä ainakin heidän kanssa olla aika hyvässä yhteistyössä. Mä saan aika paljon palautetta, mistä mä oon tosi tyytyväinen. Mun mielestä niin kun mä oon iloinen siitä, että se tulee. Ja me ollaan käyty sitä palautetta läpi ja minkälaisia. Mun mielestä heillä on tahtotila. Lähinnä se nyt tarkoittaa varmaan ehkä se, että toi itä on aina ihan tukossa. Ja etelässä sitten saattaa olla, että siellä on niin kuin nyt ollut sellaisia, että siellä on lasten ja aikuisten jonot vähän niin kuin mennyt sekaisin, jolloin se tukeutuu. Että näihin asioihin me yritetään nyt saada. Et kyllä heidän kanssa on niin kuin koko ajan tästä. Ja plus, että me saataisiin jotain maksusysteemejä, mitkä nopeuttaisiin vähän sitä ostamista. No. Itse asiassa tuosta tuli mieleen, että siis koska nyt ruvetaan vääntämään niitä uusia katoksia ja plekseitä tonne, niin koska se pitäisi olla valmis? Siirrän puheenvuoron Aki Riihilahdelle. Okei. Oliko meillä mitään muuta? Ei meillä kyllä varmaan. Vielä yksi. No? Mikä fanituotteiden suhteen? Onko valikoima laajentumassa? Tai? Joo, fanituotteet on mun vastuulla. Et mua voi haukkua, jos niitä ei ole. Et löytyy naama. Siis niistä on tullut myös paljon toiveita. Ja fanituotteet on me ei olla niin kuin ulkoistettu, ne on meidän hallussa ja tietenkin meidän määrät, mä aika paljon seuraan tietenkin mitä ulkomailla tehdään, siellä on hyviä valikoimia. Jo Ruotsissa, jos menee Eurooppaa pitemmälle, siellä on hyvät kamat, jopa Lätkässä on niin kuin aika paljon isommat, siellä on aika paljon isommat katsojamäärät, mutta on jo täksi kaudeksi tulossa uutta sekä niin kuin vaatteita että vähän erilaisia juttuja, myös kaikkea pientä. Että yritetään saada lapsille ja sitten semmoista perushyvää kamaa, mikä menisi mahdollisimman monelle. Joo. Onko sulla kuvaajalla muita kysymyksiä? sano vielä loppuun jotain hyvää pääty-TV:stä, että meillä tulee hyvä mieli. Siis mähän olen elämässäni tehnyt, mä oon ollut mainosalalla kauan ja tosiaan mä oon tehnyt hirveän paljon TV-mainoksia ja niin kuin tällaista nettijuttuja ja muita. Ja musta on niin kuin mahtavaa. Mä nyt ehkä ihan niin kuin vertaisin Dome Karukoskeen, mutta mun mielestä niin kuin tekniikan aina voittaa tämä intohimo ja sydän, mikä on mukana tässä. Että Domella on paha kilpailija. Hei, kiitoksia. Kiitos. Oli äärimmäisen mukavaa, että tulit. Kiitoksia. Kiitos.